Tiesitkö, että polvenojennusliike on ihan tosi tehokas liike etureisille? Samalla myös sitten sääriluun lihakset siellä stabiloi sitä liikettä liikkeen aikana, kun me ojennetaan polvea. Katsotaan seuraavaksi oikea tekniikka polvenojennusliikkeeseen. Ekanakin tehdään oikeat säännöt. Säädetään tätä selkänojaa niin, että kun sä käyt istumaan tähän laitteeseen, sulla pitäisi tuo polvi jäädä tuo taive silleen, että se ei jää liian taakse eikä se liian eteen, vaan se tulee aika lähelle. Että sä saat tuotua sen kunnolla sen liikkeen tonne alas. Eli täältä näin laitetaan selkänojaa hyvin, että sulla on tukeva ote siinä. Sitten me lasketaan tää pehmuste täältä niin, että se tulee aika lailla tohon nilkan kohdalle. Eli täältä säädetään se tonne mahdollisimman taakse. Otetaan hyvä tuki tuosta otekahvoista, pidetään vatsassa hyvä tuki ja lähdetään ojentamaan polvia mahdollisimman ylös. Ei kuitenkaan, että polvet menee lukkoon. Ja samalla tuodaan sitten liike tonne mahdollisimman alas, ei jätetä liian vajaaksi. Ja sieltä hallitusti tehdään liikettä, jolloin meidän nelipäinen reisilihas aktivoituu kokonaan tuolla yläasennossa. Tyypillisempiä virheitä polven ojennuksessa on se, että me tehdään liian pientä liikerataa, eli se on tämän näköinen se liike. Me ei tuoda tarpeeksi laajaa liikerataa siihen ja jätetään tämä säätö silleen, ettei uskalleta viedä sitä mahdollisimman tuonne taakse jalkatukeen, jolloin me saadaan oikeasti se pitempi liike, vaan se on tämmöistä heijaamista. Myös sitten se, että meillä lähtee ojennusvaiheessa nousemaan takapuoli ylöspäin, vaan se takapuoli pitäisi pystyä pitämään siinä koko liikkeen ajan tukevasti penkissä. Sen takia otekahvoista kannattaa pitää hyvin kiinni, sä saat itse sinne. Tai jopa laittaa vyö sitten tänne näin itsesi, että sä saat piettyä itsesi hyvin penkissä kiinni.